Ja ei se ole koskaan niinku huono juttu kuulla jotain kivoja sanojakin. Eiks niin? Kyllähän taas enemmän miehet mun mielestä kehuu, tai se on mun käsitys ainakin, että miehet kehuu omia vaimojaan, naisystäviään paljon enemmän kuin taas toisinpäin. Niin voi olla. Et naisilla on jotenkin vaikeampi sanoa jotain niinku kivaa miehestä, kaunista. Mistä sä toivot, että sua kehutaan? No vaikka vaan, että kiva, että sä oot siinä. Tiedätkö?